Suomen Yleisradio, annamme aikamerkin 12.30 15 sekunnin kuluttua. Säätiedotus odotettavissa huomiseen keskipäivään asti. Etelä- ja Keski-Suomessa kohtalaista, ajoittain navakkaa, etelänpuoleista tuulta, ajoittain selkeämpää, mutta monin paikoin heikkoa lumisadetta. Oli tämmönen landekeikka. Miksei ne ketään muuta voinut laittaa tänne? Mun piti lähteä tänne johonkin Takahikiälle, missä me nyt ollaan, Vehkalahti vai joku Virolahti, mikä tää on. Ja toi tiekin on niin riivatun mutkana, että mulla aina tekee pahaa, kun mä oon autossa. Nyt kun mä pari kertaa puklasin ja onneksi tässä nyt on jo vähän parempi olo. Ja missähän se mahtaa olla se kundi, kenen markkinat nää on, kun sitäkin mun kai pitäisi haastatella. Mikä se on se Perttu vai mikä se on? Onkohan kukaan nähnyt sitä? Tänne maaseudulle, niin miltä se tuntuu täällä elämä? No, tää on tällaista Takahikkiä. Ja Miksi tänne lähetettiin teitä? ei ollut ketään muita. En olisi mitenkään halukkaasti tullutkaan, pakko oli lähteä tänne johonkin, mikä Vehkalahti vai Virolahti. Onko se kiire iltapäivällä? Lähdetkö saunaa meille? Mulla on keitetty vähän patikkaa. Jaa, minä en käytä alkoholia juhlatilaisuuksissa. Meillä onkin ristiäiset kotona. Jaha, no se muuttaa asiaa. Emäntä sai kaksosen. Jaha. Hän ei ole tänään täällä. Hänellä on vielä auki haavat. No niin, se on vähän liian aikaisesti tulla sitten tänne. No mitenkäs lapset ovatko isän vai äidin näköisiä? En ole sen verran olen ylpeä itsestäni, että kyllä vissi omaa kaliberista on lähtenyt. No niin. Millä te tällä tulitte tänne? Juu, tänne tultiin. Eilen lähitte. Hyvin aikaisin aamulla. Olisiko mitä muita keikkahommia ollut? No ei. Meillähän on ollut tämä Pertumarkkinatapahtuma täällä hyvin yleistä. Kokoonnutaan näin elokuun lopulla juhlistamaan. Että se on hyvä, että Yleisradiokin on ottanut tämän ihan todesta tämän. No niin, saatte vähän valtakunnallista julkisuutta sitten tälle asialle. Olemme. Ihan varmaan hyvä teidän kannalta ne, että sitten jatkossa vaan markkinoiden suosio kasvaa. Kyllä. On se ihmeellistä. Meillä on tässä uusi kellotapulikin. Tämä ei ole montaa vuotta tässä seissyt. Tämä niin kuin rakennettiin tähän ja tuostahan ne ryssät meitä maata tuolla. Sen takiahan tämä kirkko on tänne siirrettiin silloin rakennettiin, kun meillä oli isot saaret tuossa. Ja tämä palveli niin kuin saaristolaisia myös. Ja nyt kun sodan jälkeen menetettiin tuo saaristo, niin se kirkko jäi vähän tänne syrjempään. No niin, se maailma muuttuu. Aivan puujuoppu sinne.
Huomio, Suomen Yleisradio. Täällä toimittaja Viki Liikanen, Virolahti. Pääsette tänään minun välitykselläni seuraamaan täällä Virolahden kirkonkylässä tänään pidettäviä Pertun markkinoita. Tämä Virolahden kirkon edustalla oleva aukio on täynnään porukkaa, myyjiä ja ostajiakin tulee tänne koko ajan. Ja täällä varmaankin päivän mittaan toiminta tulee vielä tästä alkuhetkestä yhä vain vilkastumaan. Ja ilmojen haltijakin tuntuu markkinapäivää suosivan. Aurinko paistelee täydeltä terältään. Tosin vähän ukkosta on ollut, mutta toivottavasti sää, joka nyt vallitsee, ei tästä mihinkään muutu, vaan saadaan vietyä tämä tapahtuma hyvässä säässä loppuun saakka. Sitten yllään harmaata diagonaalikangasta oleva kesäpusero ja tumman siniset lähes mustat housut, jossa punaiset raidat tuossa sivuissa sekä sitten erittäin kiiltäviksi lankatut nahkasaappaat vielä jalassa ja lähinnä remmikin on tuossa ja rinnalla on tämmöinen peltinen kiiltävä lätkä, jossa lukee markkinavouti. Eli tämä henkilö on näiden Pertun-markkinoiden markkinavouti Timo Kouki. Voisitteko, arvoisa markkinavouti, kertoa, mikä tämä teidän yllänne oleva asu oikeastaan on? Olen tämän paikallisen kylän Virolahden VPK-päällikkö ja tämä on VPK-päällikön uniformi. Aivan, se näyttää tosi hienolta ja tuossa kauluksessa on tuollaiset vihreät kauluslaatat ja siinä sitten kussakin on tuollaista keltaisen väristä metallista merkkiä, mitkä tuo natsat ovat tuossa kauluksessa. Tämä vanhat palokunnan tunnukset tulesta nouseva Phoenix-lintu toivoa siitä, että kun joku palaa, niin on elämää vielä palon jälkeen. No niin, että toivoa on aina uudistumisesta. No niin, ja kuinka pitkään näitä Pertun-markkinoita on täällä Virolahden nyt oikein pidettykään? Nämä ovat 13 markkinat ja viimeksi me oltiin täällä vuonna 1941. Aivan, ja oletteko itse ollut kuinka monta kertaa tässä vaativassa markkinavoudin tehtävässä? Tämä on henkilökohtaisesti 3. kerta, että edeltäjäni Esko Niskanen oli 10 kertaa markkinavoudilla. Sinne on vielä pitkä matka. No niin, muutaman kerran se vielä vaatii, jotta pääsette tasoihin tuon edellisen markkinavoudin kanssa. Mitä mieltä tästä tehtävästä olette olleet nyt, kun teillä on muutama vuosi tätä markkinavoudin uraa takana? Hyvin vaativa ja erittäin nöyryydellä ja kunnioituksella vastaan, että tämmöinen tehtävä on minulle luottamuksella annettu. No niin, asenne on hieno ja toivon, että tuolla samalla asenteella jatkatte tässä eteenkin päin tulevina vuosina. Ja tässä, kuten mainitsin, niin seurassani on 2 hienoa herrasmiestä ja tässä tämä ensimmäinen, eli markkinavouti Timo Kouki on tässä tullut esiteltyä, mutta tämän toisen miehen henkilöllisyys on vielä paljastamatta. Sen voin sanoa, että hän on näiden Pertun-markkinoiden suojelija. Ja tässä nyt sitten markkinavouti Kouki tarkemmin esittelee suojelijan ja vähän jututtaa häntä ja te arvoisat radiokuuntelijat pääsette seuraamaan tätä markkinavoudin ja suojelijan välistä keskustelua. Niin, hyvät radioväki. Todellakin on tämmöinen perinne otettu täällä Pertun markkinoilla, että
olemme katsoneet aiheelliseksi vaatia tai järjestää tänne suojelijan aina turvaamaan ja suojelemaan, että markkinat sujuisivat mahdollisimman rauhallisesti ja mukavasti. Viime kerralla muistatte, että täällä oli hiihtäjämestari Veli Saarinen meillä markkinasuojelijana ja tänä vuonna meillä on sitten uusi henkilö. Ja tänä vuonna markkinoiden suojelija on kirkkoherra Lauri Leikkonen. Ja olen lupautunut muutamin kysymyksin, eli Lauri Leikkonen on Virolahden 22. kirkkoherra ja ollut täällä jo kohta kymmenkunta vuotta. Meidän Virolahtela ylikin 10 vuotta virolahtelaisten ilona. Olet syntynyt vuonna 1908, eli täytät jo ensi vuonna 50 vuotta. Kyllä, synnyin 17. päivä marraskuuta 1908 Sippolassa. Siellä asuin ensimmäiset 6 vuotta 6 sisarukseni kanssa. Niin, todellakin Sippolassa olette asunut, mutta sen jälkeen muutitte pian Miehikkälään. Kyllä, Sippolassa isäni toimi kansanopiston johtajana, josta sitten muutimme Miehikkälään. Isäni sai nimittäin sieltä kirkkoherran viran. Niin, todellakin isäsikin oli pappi ja oliko näin, että se oli vuosi 1914, kun te olette Miehikkälään muuttaneet? Kyllä. Ikään kuin alue on täällä ollut tuttua. No tällä lapsuuden kodillasi siellä Miehikkälässä, niin sillä on varmasti ollut vaikutusta tähän nykyiseen uravalintaan. Tokihan sillä merkitystä aina on, mitä siinä kotona, minkälaisen alaisten arvojen parissa elää, mutta varsinaisen pappiskutsumuksen sain vasta kristillisten ylioppilaiden kokouksessa vuonna 1927, jolloin äidilleni ilmoitin, että aion opiskella papiksi. Mutta sitten Miehikkälässä tuli surullista perheessä. Et ollut edes 10 vuotta vanha, kun isäsi kuoli ja te muutitte sitten lopulta Turkuun. Juuri näin siinä kävi. Äitini joutui 7 pienen lapsen kanssa yksin ja Turkuun tosiaan muutimme ja olihan ne vaikeita aikoja. No, Turku on se oikeastaan niin kuin nuoruutesi kaupunki ilmeisesti ja siellä olet paljon tutustunut erilaisiin ihmisiin. Kyllä, siellä lapsuuteni ja varhaisaikuisuutenikin vietiin ja sieltä monta tuttua on jäänyt vielä näille vuosillenikin. Ja siellä muun muassa ministeri J.V. Sukselainen tässä Haminan 300-vuotisjuhlien yhteydessä kävi minua täällä poliisiautolla tervehtimässä ministerinä ollessa. Niin, todellakin. Ja hänethän on tänä vuonna toukokuussa valittu maamme pääministeriksi, että arvovaltaista väkeä. Aivan. No, teologian opinnot teit Helsingissä ja niiden jälkeen oli sitten vuorossa varusmiespalvelus. Juuri näin. Varusmiespalveluksen suoritin Turussa ja tässähän minä olin RUK:ssa aivan naapurikaupungissa Haminassa. Jälleen se veri tai tapahtumat toivat sinut takaisin tänne lähelle Kaakonkulmaa. Kyllä tänne aivan ilmiselvästi on veri vetänyt silloin. Armeijan jälkeen tuli sitten siirtyminen pappisuralle. Sinut vihittiin Viipurin tuomiokirkossa ja taisit olla vasta 24-vuotias, kun sinusta tuli pappi. Niin, tosiaan aika nuorella iällä pappinuran aloitin, mutta ei se silloin hirvittänyt yhtään. Että Viipurin tuomiokirkossa tosiaan sain pappisvihkimykseni johtuen siitä seikasta, että sain Rautasalmen seurakunnasta papin viran, jonka alaisuuteen tämä, joka kuului Viipurin tuomiokirkon alaisuuteen. Mutta sitten rajaseutu on ollut aina lähellä tämänkin jälkeen ja ennen tätä, niin siirryt Suistamoon rajaseutupapiksi. Kyllä, sain tosiaan sieltä tarjouksen rajaseutupapin virasta ja en kauaa
ollutkaan sitten siellä Rautasalmilla. Ja se oli hyvin mieluisa virka minulle tulla siellä Suistamolla. Siellä oli luonto hyvin vehreä ja lähellä siinä. Eli sehän on tuota Laatokan Karjalan alueelta se Suistamo, eikö näin? Kyllä, Suistamohan on Laatokan Karjalaa ja siellähän seurakunnatkin ovat ortodoksisia, josta johtuen luterilaisten pappien palkankin maksoi sisäministeri. Aivan, joo. Olen jostain lukenut, että ne kuuluu hallinnollisesti jonkun toisen seurakunnan alaisuuteen. Oliko se Suolahti tai joku vastaava? Kyllä, Suolahden seurakunta. No olen ymmärtänyt, että suistamolaiset on aina muistaneet, että siinä on hyvin lämmöllä. Toivottavasti suistamolaiset muistaa minua lämmöllä, koska minäkin kyllä pidin hyvin paljon siellä olla ja kalastelin ja metsästelinkin vielä siinä vaiheessa ja siellä oli kyllä oikein mukavia ihmisiä. Hyvä seurakunta. No, papin ura Suistamolla, niin se katkesi sitten talvisotaan. Niin. Siinä alkoi sitten olemaan sota-ajat edessä ja ensinhän oli ylimääräiset kertausharjoitukset, jossa vielä toimin sotapappina. No, talvisodassa olit luutnantti. Niin, talvisodanhan aloitin vänrikkinä ja vuoden 40 alkupuolella minut ylennettiin tosiaan luutnantiksi. Talvisodan kokemuksen on voinut lukea tästä kirjoittamassa kirjasta Tolvajärveltä Kollaanjoelle ja tämä on hyvin mielenkiintoinen. Hei, mikäs siellä? Mikäs? Mitä? Tapuli paloo! Äkkiä! Tässä kiireen vilkkaan. Nyt koitan pysyä noiden markkinavoudin ja kirkkoherran perässä, kun he ryntäävät tuonne palopaikalle. Tänne tehdään kules ketjua! Ämpäreitä! Nyt pitää rauhoittaa ja Tässä nämä maanviljelijät organisoimaan jotakin taloudellista toimia ja siihen katsotaan. Hei, tehdään ketjua valmiiksi tähän! Hei, hei! Miehiä! Näin ketjua! Sellainen jätkäkyttilä, että Mitä te seisotte? Ketjua! Ryhtääkö tänne tilanteelle mitään tekemään? Hei! Palako perkele sitten! Ei katso yhtään halua! Ei ole sellaista osannut odottaa, kun tänne tuli lähetystä tekemään. Missä on? Ja siellä jo mainitaan palokuntaa. Saa nähdä, minkälaisella aikavälillä sinne saadaan oikein virallisempaa palontorjuntakalusta. Yhtä ämpäriä! Miksei me tehdä ketjua tähän? Ennen kuin palokunta tulee! Tulkaapa viljelijät ainakin sieltä auttamaan! Nyt yritetään saada Mitä te seisotte siellä? maanviljelijöitä. Ketjua tekemään! Nyt kaikki miehet tekemään ketjua! Ämpärit tulee! Palolle jotakin tehtyä. Kyllä miehiä ketjuun! Edelleen tuolta ylhäältä. Ei! Annetaan palaa se koko paska! Kun ei ketään kiinnosta! Suuressa vaarassa. Kaunis puolesta vai muutaman 10 metrin päässä. Savu vaan lisääntyäksi, mitä voi kiinnostaa! Meillä on moderni palokunta, aivan varmasti tulee kohta, ei pientäkään hätä. Syytä ruveta toimimaan. No niin, vettä on taas vettä saatu, jos olisi miehiä! Timo Pouhi kuitenkin koittaa rauhoitella, että ammattitaitoista väkeä on olemassa ja sitä... No niin, kyllä me saadaan tänne apua, ei me... Ei tästä tule mitään, kun kaikki seisoo vaan. Rautavilleen tuli. Päätään kattoo. Se on vissiin siellä Ukkosaaren laiturissa. Ukkosaaren, kun ollaan sitten menossa. Meillä on vissiin pitäisi olla varaosat siihen, kun ei tiedä mikä siinä on vikana. Se Pekka nyt pannaan kyytiin, kun se pyörää. No minä voin tulla
siellä on te varaosat on vissiin, niin lähdetään kattoo, niin pääsee liikkeelle. Täällä on pitänyt vissiin vähän jo ääntä, kun se tuli tuolta kirkon päästä, niin se oli jotain ongelmaa ollut siinä, että mikä siihen olisi vikana. Mutta lähdetään. No niin. Perhana, sieltä tuli partiolta tietoa, että siellä on Kirkonmäeltä päin tulee savua, niin pistetään puolta kiinni ja lähdetään katsomaan. Aha, no ei siinä mitään. Lähdetään kirkon. Roppainen jää päivystämään. Eikö siellä ole ne jotkut markkinat tänne? Niin, eikö siitä syystä? Joo, lähdetään Kirkonmäelle. Pitääköhän laijosta kiinni. Joo. Valmista. Tapulin viereen vai mihinkä se ajetaan? Sinne se käsky oli. Kyllä tuollainen savu näkee jo niin pitkälle. Joka tämän hälytyksen suoritti, oletteko te näitä paikallisia vai tulluttiin jostakin kauempaa tänne? Olen Toivo Mäkinen, tuolta Pyterlaisten maanviljelijä. Ja ilmeisesti olette ensimmäistä kertaa nyt radiossa, siellä tosiaan tämä menee Suomen Yleisradion verkkoon. Haluaisitko lähettää jollakin terveisiä? Kyllä ensimmäistä kertaa saan puhua nyt Yleisradion radioja. Haluaisin lähettää sinne Pentti Hintikaiselle naapurin maanviljelijälle, kun ei hän päässyt tänne ollenkaan tänään. Hänellä oli pieni syy, miksi hän jäi kotiin. Terveisiä vaan Pentille. No niin, tässä varmasti meni tässä kaiken dramaattisin toiminnan. Nyt alkaa tapahtua, mun pitää mennä! Maanviljelijä Mäkinen tästä näköpiiristä. No niin, miehiä! Sinkiämpäriä käsissä ja hän kovasti huutelee, että miehiä tarvitaan ketjuun. Tuleeko se palokuntaa? Ei näille tee mitään näille kahdelle! Tässä taitaa olla enimmäkseen Rajavartiolaitoksen porukkaa, joka on paikalle saapunut semmoisella vihreällä kuorma-autolla. Voitteko te auttaa vähän? Katsotaan. No niin, tuokaa ne kirveet kuitenkin. Ihan varulta. Siirtäkääs tätä yleisöä vähän siinä sivuun, etteivät jää ihan jalan. 2 kirvestä jo ryntää tuonne. Jospa hän saisi aikaan jotakin ennen kuin tässä ihan terveitä ei tapahtua. Se voi vaikka romahtaa, tulkaa alas pois sieltä. Mutta siellä luultavasti on kyllä erittäin kuumat. Ei ole enää mitään tehtävissä, niin paljon palaa. Eikä täällä ole vettä missä. Mitä tuon asian hyväksi voitaisiin tehdä? No, tämä kirveskeskään näkynyt sinne pääsevän. Hän joutuu tulemaan vähän tyhjin toimin takaisin ja hän heittelee kilometrin kuorma-auton lavalle ja sitten nähdä mitä tässä tulee. Ja maanviljelijät tänne jo! Aletaan tekee ketjua uudestaan! Persat lehikoina, hoidatte tähän vedenkantoketjuun. Jaha, sieltä tulee Rajavartioluutalta käskyjä tuon vesiketjun järjestämiseksi, ettei tämä komentopuoli jää hälytyksen tehneen maanviljelijän varaan. Ja nyt sitten miehiä näkyykin menevän ja toiveita on siitä, että jonkinlaista palotorjunta toimintaa tässä jo saataisiin aikaan. Lisää tarvitaan miehiä! Ja sieltä palopäällikön markkinavuodikin ääni sieltä kuuluu, hänkin komentelee lisää miehiä paikalle.
Jaha, no niin, mitä minun silmäni näkevätkään. Sieltähän tulee jo yksi paloauto. Ja Ere huutaa ja siellä näkyy jonkinlainen ruiskukin olevan auton lavalla. Tämä on varmaan sitä uusinta ja moderneita, jota tässä paikalla nyt saa. Tässä kohta ryhtyy toimiin ja toivon mukaan tämä uhkaava tilanne tässä rajoitettua. Tuliko liian myöhään? Tarvitaan vettä. Ämpäri on. Vettä. Ja siellä miehiä hyvin pois lavalta. Eikö teillä ole vettä? Ei ole vettä. Ämpäri on. Toimintaa on myös tuossa Sanko-ketjussa. Nyt on ihan pien tekninen vaan. Automaa aidon vieressä, sinne vaan letkuja. Meillä kuiva kesä ymmärrätte, niin Homma tästä edistyy. Ei kyllä. Puuhaillaan ja toivottavasti saadaan vikkelästi tuossa kuorma-auton lavasta pois ja täyteen toimintaan sillä. Lisää vettä! Kaivataan vettä tuonne torniin. Tukrua edelleen. Vettä lisää! Lisää vettä! Markkinavauti ja kirkkoisella keskustelevat tilanteen. Irojoki! Ei hätää. Nyt hommat hoituu. Nyt saadaan ammattipalokunta paikalla. Nyt alkaa homma sujuvasti. Irojoen vapaa-palokunnan auto. Kyllä. Tuo porukka, joka tähän palopaikalle seuraavaksi sitten tulee. Jaha, ja tämä maanviljelijäkin täällä yrittää järjestystä. Katsotaan pois sieltä, jotta palo paikalle. Tässä vesiongelmaa. Tämä ensin tuleva No niin, nyt. Vettä ei vaan. Ei. Tarvitteko apua? Joku nuorisoketju. Tarvitteko apua vetämisessä? Tää on auto. Eikö mitä? Onko täällä vettä? Ette saa käyttää pumppua! Tuleeko muita palokuntia? Mentiin. Pahalta se näyttää. Se on yläalueella, se alkaa olla hiiltynyttä. Teidän Lypsyniemen leiriporukka tuli autolla. Ei osaa käyttää pumppua. Alkaa ammattimiehiä. Mitäs nyt taitaa palaa kyllä tapulisekäkin. Vettä heillä kyllä on. Eikä me saatais se vesi tohon pumppuun, että me saatais sit pumpattua tonne. Kun ei osaa käyttää konepumppua tossa autossa. Ei tästä tuu. Tää seisoo tää tilanne! Tehkää jotain! Ettei se mene Tamperiketju uudestaan! Rauhoittukaa hengenvaarassa. Rauhallinenhan me ollut koko aikaa! Koko aika on rauhallinen palaa vaan! Niitä saa aina uusia rakennettua. Tärkeintä, ettei ihmissielu tule. No mun isäkin oli rakentamassa tota. Ei se mitään voi pelastaa. Vastasiko hän paloturvallisuuden? No ei todellakaan. Toisaalta olisi voinut Sellainen hyvä puoli, että teknisten ongelmien takia meillä on ehkä seurakunnalle valaistusta saatavilla kohta. Valaistusta tarvitaan aina. Ja toivoa on aina, niin kuin sanoin aikaisemmin. Eikö sinne voi kukaan kiivetää katsomaan? Ei, siis sisälle on liian vaarallista varmaan mennä. En usko. Eikö pappikaan vois mennä? Ei, kun Pappihin on lintumiehiä. Kyllä. Siellä erityisesti huolettaakin pääskysten pesät tuolla. Niin. Kyllä. Ja muistan, että pappi kävi kerran meidänkin kanahaukan pesän. On käyty rengastamassa. Kyllä. Ja se meni niin, jos kokeillaan, että pappi uhrautuisi. Nyt tulee. Vielä palaa. Tulee toisin. Mitäs tuo olisi parempi kuin antaisi palaa jo ihan on jonkinlaisia kiipeilytaitoja. Hän on lintuharrastaja ja rengastanut lintuja ja kiipeilyt paljon pois. Mutta nyt tänne saadaan lisää palokalustoa. Onneksi katsotaan, mitä seuraava porukka voisi asian hyväksi tehdä siellä. Elimäen VPK-auto tulee juuri ja sitä viitataan tänne
paremmalle paikalle tulemaan. Näin tämä Elimäen VPK palaa. Onks teillä vettä mukana? On! No! Täältä ei tullut suurpalohälytys Kouvolaan! Ketä on johtovastuussa? Herra Alopelo. Kouke on johtovastuussa. Virolainen VPK. Tämä selvä. Ammuttakaa meiltä palaa kellotapuli. Vettä sinne. Hän katsoo, että mitä asiakkaat voidaan tehdä. Ja hän kuuluu jälleen ja yksi paloauto tulee paikalle. Toivotaan, että kun on palomiehiä paikalla, niin jo jotakin saataisiin aikaan. Tuota kyllä. Iitinautosta perusselvitys! Kyllä selvitään varmasti. Virojoki avustaa! Virojoki avustaa! Perusselvitys kellotapuli! Ja poliisit tässä markkinavalvojia ja toteavat, että tilannetta selvitä ja mukaan tunnetaan. Teidät sit sammuu. No se vähän hiiltyyhän tuo ylös, jos opet se purpi. Teidätkö se kaatuu sieltä? Ainetta tuon ammuttamiseksi. Näyttää hyvältä tuli voimaa. Otetaanpas ammattilaisille nyt tämä homma. No niin. Markkinavalvontapäällikkö kehottaa sivullisia pysymään syrjässä ja ammattilaisten haltuun. Halutaan tämä homma jättää. No niin, tässä nyt sitten nähdään, kuinka koulutetut palomiehet hommansa hoitavat siinä lippujen liitomisia laitellaan ja saadaan pidettyä vedettyä palopaikalle. Se ei ole täysin pois. Naapurin Almar arkku on tuolla alhaalla. En näe siinä mitään. Niin. Toivottavasti saadaan ammattihenkilö on paikalla, niin saadaan tilanne haltuun. Niin. Paha se selvi. Otti kovin. Ihmiset yhtään ajattelee, että olisi lähteneet vettä hakemaan ja kaikki vaan seisoo. Kaikki kärkimättöminä odottavat, että sitten tuo valtakunnallinen juttu vielä ja radio, mitä häpeällistä tää on. Älä ei toimi mikään. Eikä nyt vaan jäänyt, että meillä on Jakoliiton hajalla. ja näyttääkö siinä olevan jotakin ongelmia autossa. Niin, mutta Alma on tuolla, Alma on kylmänä tuolla. Elimäki Jakoliitin! Joka komentoi, että Elimäki Jakoliitin. Kirkkoherra! Kirkkoherra! Nyt ei auta jaarittelu, nyt on alettava. Kuuntelee kirkkoherraa, mutta... Nyt se kukaan takaisin sieltä. Kuka sinne? Kolkasta tulee panettikas! Olkaa nyt varovaisia, herran tähden! Selvittää, mikä tilanne siellä on. Voi hyvän aikaa. Kyllähän täältä savun syöpävesi. Tämä on meidän Matti ja joku toinen juippi. Hyi. Menkääpäs sinne matkoihin. Olitteko tupakolla? Selkää saatte kyllä! Varmasti tulee selkää teille! Selkää! Ottakaa! Kun ulikkaa tupakilla tuolla ja sieltä savu sitten nousi. Selvittiin säikähdyksellä tällä kertaa. Mutta luojan kiitos ei ollut. Kyllä tässä itseltäkin helpotuksen ruokaus pääsee, että ikään kuin säikähdyksellä tässä nyt pääsimme tästä asiasta ja ei kuitenkaan tämän parempaa ollut. Paljon tähän tätä palohenkilöstöä kertyi ja monet yrittivät tästä asiasta auttaa, mutta
täytyy sanoa, että kirkkoherrat lopullisesti voitti tämän homman ja ratkaisi tilanteen. Mutta minä huomasin sen. Sano vielä se. Niin, suuri kiitos Mäkiselle. Tämä maanviljelijä Mäkinen täytyy myöntää, että hän jonkinlainen pieni sankari tässä tapahtumassa on, koska hän tuli tätä hälytystä tekemään ja päätti tässä sitten asiassa liikkeelle. No, mitäpä markkinavouti kautta palopäällikkö nyt tässä tämän tilanteen ratkettua voitte sanoa? Olen koko ajan ollut sitä mieltä, että tilanne oli täysin hallinnassa ja mitään todellista vaaraa ei ollut, kuten nyt näimme sen lopuksi. Aivan. Se oli tosiaan suuri onni, että ei mistään suurta kyse. Minä tuossa vielä otan pienen kommentin tuolta Ylimpään palopäätöllä edustavalta henkilöltä tähän dramaattisista tapahtumien päätteeksi. Ja Tilanne hyvin hallinnassa. Kiitoksia kirkkoherralle. no niin, täältä tulee kiitoksia. Ja kukas te olittekaan? Aluepalopäällikkö Saku Rouvali. Kymenlaakson pelastus. No niin, kiitoksia. Tosiaan sieltä pitkän matkan takaa tämän asian takaa tultiin tänne, mutta varmaan teilläkin on helpotus suuri, kun tämä ei ollutkaan kuitenkaan tämä vaikka. Kyllä, tästä oli alettu suurpalohälytys. Mutta kuten kirkkoherrakin sanoi, niin luojan kiitos. Tämä asia järjestyi tällä lailla ja varjeltui tämä tapuli nyt sitten. Ja tosiaan, jos suurempi palo tästä olisi tullut, niin olisi tuo kirkkokin varmaan ollut vaarassa palaa. Arvoisat radion kuuntelijat, näin dramaattisissa merkeissä alkoi tämä kertomarkkinapäivä täällä Viron, Mutta nyt minun täytyy täältä siirtää puheenvuoro Helsinkiin, sillä muut ohjelmat painavat päälle. Seuraavaksi on tulossa uutiset ja sää ja sen jälkeen Radio. Päätän raporttini täältä Virolahdelta nähdään. Tämä on pyhä asia minulle. Niin. Kyllä Leikkonen teki hyvän työn. Minä sanoin, että Leikkosella on tuo pää kestää hyvin. Se on varmaan, kun joudutte siellä korkealla tekemään sitä saarnaa, niin se on jo... Niin. Sieltä kun katsoo kansaa, niin oli helppo tehtävä kumminkin. Kyllä, tästä oli alettu suurpalohälytys. No nyt pääsemään markkinapäivän järjestykseen, ei mitään. Otta se kellot varmaan soitti. Joo, kyllä. Tämä tapuli nyt sitten ja... Säästö. Mites palomies Niemelällä meni sammutusta? Aika huonosti meni, kun ei ollut vettä. Kaivot on kuivannut ja ämpäreitäkin unohtu matkasta. Tää meni vähän pieleen. No, onneksi oli ihtimiehillä vettä. Joo, hyvä, että sieltä asti saat. Loppujen lopuksi sammutus onnistui ihan hyvin. Tilanne hallinnassa. Rajavartiostolla tilanne hallinnassa. Kyllä tilanne on hallinnassa. Rikolliset on saatu kiinni ja omat tutkinnan alla. Ojan koltiaisia. Pojat on poikki. Ja Mäkinen on rauhoitettu. Hyvä. Kamerat kerran. Olipa taas keikka. No niin. Ja meinas tulla vieläkin lämpimämpi, jos tosta olisi tullut kunnon tulipalo, niin kyllä siinä olisi ollut kuumat oltavat meillä ja kaikilla täällä, ketkä oli. Ei olisi kyllä arvannut, kun tänne lähdettiin, että tämä tämmöisen käänteen saa. No, ei siinä mitään. Hyvä, että ei hinnahoin tästä selvittiin ja aikanaan mennään taas Hesaan ja sitä pirun mutkasta tietä joudutaan menemään. Ja saa nähdä, kuinka monta kertaa taas joutuu koklaamaan tuolla menomatkalla. Tosiaan, kun
Nämä autokyydit ei ole oikein meikäläisen hommia. Täältä ei tullut suurpalohälytys Kouvolaan! Ketä on johtovastuussa? Minä huomasin sen. Sano vielä se. Ikämalaa.